Morjesta kaikille ja tervetuloa uuden YouTube-videon pariin. Ja tämän videon tarkoituksena on tehdä Joensuun Häikänniemeen mönkiä avuksi käyttäen luonnonjäille luistelurata. Täällä Joensuussa on aika huonosti tällaista toimintaa, niin ajateltiin nyt pienellä kaveriporukalla, että kokeillaan onnistutaanko tekemään kaikille semmonen kiva luistelurata tänne Höytiäiselle. Tervetuloa mukaan. Tervetuloa mukaan myös Etta. Vilkutatko? Terve. Kuitenkin niin kuin tiedätte, niin kaikki hommahan lähtee liikkeelle kahvitauolla Frozen kupista. Kelpaako meidän täällä Etta? Montako yötä jouluun? Yksi. Yksi yö jouluun. Ja tuleeko paljon lahjoja? Ei. Ootko ollut kiltti? Kaksi lahjoa. Ainakin kaksi lahjoa. Ai vitsi, onpa itselläkin aika joulunen fiilis. Ja näköjään sullekin. Ja Mikakin löyti tiensä paikalle ja siellä on takana mönkiä kärryssä. Ja kahvi. Ja kahvikäden. Ja lusikka. Olisiko vähän jäärata hommia? Vähän voisi tehdä. Nyt jos tästä ei tule hyvää luistirattaa, niin meillä on täällä mönkiä valmis jäärata. Niin ja siis on kiva, kun ne jätkät kartoittaa tuota jäänpaksuutta, niin me tiedetään sitten, miten me uskalletaan jatkossa mönkiä vedellä tuolla. Sepä, ne meinaa sitten koiraluottoa asti kairaavat tuolla. Aika kiva. Voisi saada jopa semmoisen 10 kilometrin mönkijärdan jäälle. Kyllä. Kelpaa. Ja notski kelpaa. Ja ahkera puun kantaja siellä. Ja vanha uskollinen ja aurava kuomukärri ulkopuolella. Oikeesti se kärrysponsori tarvittaa. Kyllä. Sieltä vaan. Vanha uskollinen kasipuolikas työjuhto. Ja mistä siellä oli kiinni? Aurasta vai? Niin, tuo auron paltakin. Toi kiinnike vähän heiluu tuli. Ei oo kovin hyvin kiinni, mutta josko se nyt yhden radan on. Kyllä, kai sitä yksi rataa tehdä. Täällä on hyvä keli. Odotellaan vielä paria jamppaa lisää. Itse, mitäs me odotellaan? Mä voin tekemään. Niin. Laittaa homma. Rällä. Sopivasti vaan tuota alkoholijoomia. Alkaa näyttää kentältä. Ihan peiliä. Aivan peiliä. Ais kattaa joulun pipoa lähtö turnakselta huomenna. Kyllä. Kaikenlaista. Kuva ja risti. Maikkaa mennä. Varaa vielä kerran. Jää se myös ainakin 15 Muuten niin se mönkijällä, kun sitä naapuriakkia seurasi sinne, niin se lumi teki tekemään itselleen kivistä. Joka nyt lähtee luistin testaus. Joo. Aika hyvältä näyttää. Me arvelin tätä tuon kolan kanssa vielä. Lähtee pelastamaan mitä? Niin. Kyllä, kyllä. Hyvä jää. Kato, että miten Ville luisteli. Kenkilläkin. Okay. Toimi. Toimii tämä. Niin huomenna pipa lähtee. Monenko aikaa? Riisipurun jäljellä. 9. Yhdeltä. Selvä. No tappu tätä. Etta, sanot sä kaikille meidän seuraajille heippa. Vilkuta kaikille. En. Vilkuta kaikille. En. Sano heipat. Hei hei. Hei hei. Ei se sano, eli perinteinen. Hei hei.